Hei, tervetuloa katsomaan lasten videohartautta. Tämän kerran aiheena on ylösnouseen todistajat. Sytytetään ensimmäisenä kynttilä. Laitetaan kädet ristiin ja rukoillaan yhdessä tuttu rukous. Tule Jeesus, lapses luo, armos, siunaukses suo. Tue pientä horjuvaa, ohjaa tietä oikeaa. Aamen. Tänään kerron teille, mitä tapahtui heti pääsiäisen jälkeen. Pitkä perjantaina Jeesus oli kuollut ristillä. Ja hänet oli haudattu. Pääsiäisaamuna naiset olivat menneet haudalle ja huomanneet haudan tyhjäksi. Enkeli oli kertonut naisille, että Jeesus on noussut kuolleista ja että Jeesus elää. Naiset riensivät kertomaan Jeesuksen ystäville, mitä enkeli oli kertonut. Kaikki eivät kuitenkaan oikein tienneet, mitä uskoa. Ja mitä asiasta ajatellaan? Samana päivänä kaksi Jeesuksen ystävää, opetuslasta, oli tiellä kävelemässä matkalla Emmauksen kylään. Kulkiessaan he puhuivat siitä, mitä Jeesukselle oli tapahtunut. Silloin heidän seuraansa liittyi kolmas, tuntematon mies. Tuo tuntematon mies kysyi, mistä te oikein puhutte? Nämä kaksi miestä vastasivat, etkö tiedä, mitä Jerusalemissa on viime päivinä tapahtunut? Etkö ole kuullut Jeesus Nasaretilaisesta, joka ristiinnaulittiin? Ja hän kuoli. Olemme niin surullisia. Me niin toivoimme, että Jeesus olisi Messias, jota on kauan odotettu. Silloin tuo tuntematon mies sanoi, voi teitä, miten se on niin vaikea uskoa, että Jeesus elää, että hän on noussut kuolleista. Silloin tuo tuntematon mies alkoi puhua ja kertoi näille kahdelle miehelle kaiken, mitä heidän tarvitsi tietää. Ja selitti heille kaikki tapahtumat ja tärkeät asiat. He kulkivat sinne Emmauksen kylään. Perille päästyään kaksi Jeesuksen ystävää pyysivät tuon tuntemattoman miehen syömään kanssaan. Ruokailun aluksi tuo tuntematon mies otti leivän. Hän kiitti Jumalaa, mursi leivän ja jakoi siitä heille kaikille. Silloin nämä kaksi Jeesuksen ystävää ymmärsivät, että tämä tuntematon mies hän on Jeesus. Mutta siinä samassa Jeesus oli poistunut. Nämä kaksi miestä olivat hyvin hämmästyksissään ja iloisia. He riensivät suoraa päätä takaisin Jerusalemiin kertomaan muillekin, että he olivat tavanneet Jeesuksen. Myöhemmin Jeesuksen ystävät olivat kokoontuneet erääseen huoneeseen. Olivat laittaneet huoneen oven lukkoon
ettei kukaan pääsisi sisälle, koska he pelkäsivät, että heillekin tehtäisiin pahaa, niin kuin Jeesukselle. He puhuivat siitä, mitä oli tapahtunut. Jotkut opetuslapset sanoivat nähneensä Jeesuksen. Ja naiset kertoivat enkelin sanoneen, että Jeesus elää. Silloin aivan yhtäkkiä Jeesus oli huoneessa heidän keskellään. Jeesus sanoi, rauha teille. Jeesuksen ystävät olivat hyvin hämmästyneitä, ehkä vähän pelästyivätkin. Mutta he olivat myös hyvin iloisia siitä, että he saivat nähdä Jeesuksen. Erään toisen kerran Jeesuksen ystävät tapasivat hänet Tiberian järven rannalla. Pietari ja muutamat opetuslapset päättivät lähteä kalastamaan. He kalastivat koko yön järvellä, mutta he eivät saaneet yhtään kalaa. Aamun sarastaessa he huomasivat rannalla miehen. Mies huusi heille rannalta. Oletteko saaneet yhtään kalaa? Opetuslapset vastasivat veneestä. Ei, emme ole saaneet yhtään mitään. Silloin mies rannalta vastasi. Heittäkää verkko veneen oikealle puolelle, niin saatte kalaa. Niin opetuslapset heittivät kalastusverkon veneen oikealle puolelle. Ja siinä samassa verkko oli aivan täynnä kalaa. Silloin Johannes sanoi Pietarille, tuon miehen rannalla täytyy olla Jeesus. Silloin Pietari ilostui. Hän hyppäsi veneestä ja kahlasi rannalle. Ja toden totta, Jeesushan siellä rannalla oli. Muut opetuslapset tulivat veneellä, vetäen kaloja täynnä olevaa verkkoa perässään. Jeesus oli tehnyt rannalle nuotion. Hän paistoi nuotiolla leipää ja kalaa. Opetuslapsetkin toivat kaloja nuotiolle paistettavaksi. Ja siihen he istuivat yhdessä nuotion ympärille. Niin he söivät yhdessä Jeesuksen kanssa aamiaista Tiberian järven rannalla. Näin Jeesuksen ystävät useita kertoja tapasivat Jeesuksen hänen ylösnousemuksensa jälkeen. Tähän päättyy tämä hartaus. Hei hei!